Häntä rikotaan tilanteessa. Javion Okiniemi virheen tekijänä ensimmäistä kertaa tässä ottelussa vapaaheittoviivalle Topias Palmi. 82 pinnan luokkaa. Koko kaudella tähän mennessä hän on missannut vain 5 vapaaheittoa. Nyt on, oli ennen tämän illan peliä liigan 17 vapaaheittotilastoissa. Molemmat vapaaheitot Palmi. Burson Junior vähän vaikeuksissa siinä. Menetys lähellä, menetys tapahtuu, Palmi. Innamaalle vapaa paikka, Innamaa epäonnistuu, mutta hyökkäyslevyn jälkeen Palmi pitää huolen, että pallo menee korisukasta läpi. Joten Kauhajokiselle koripalloyleisölle myöskin tuttu pelaaja tämä nyt Korihaiden takamiehenä pelaava Thomas Vehmanen, joka on pelannut muuten hyvän alle Hakamaa. Palmi ohittaa sen Jacksonia, rynnistää korille, nostaa 2 pistettä. Ei kuitenkaan koriin asti. Jackson korin alle hakee palloa sisään aallolle, mutta heikko syöttö. Fortson ruokkii Palmia, Palmi viimeistelee ja Courtney Forsonille. Fortson, Palmi. Palmi aika ahtaaseen tilan tulee, mutta viimeistelee lopulta tyylikkäästi. Givens, Palmi. Tästä rytmistä sitten paremminkin ja laittaako... Paremminkin selvyyttä voittajasta, lukemat tasan 66. Givens ruokkii, Palmi viimeistelee. Palmia vastaan herralla siinä puolustaen. No sitten Palmille 3. visitti vapaa heitos. 2-2 tähän mennessä. Tämä pelaa tällä hetkellä pisteiden valossa kauden parasta peliään. Kauden paras oterous oli se 20 pinnaa pyrittyä vastaan ennen. Ennen kuin tänään sitten reilu 20 pistettä jo Wesley Person Jr. Mutta Palmi sitten toisessa päässä kenttää. Pääsee vielä vapaa heitosta yrittämään tähän hyökkäykseen 3. pistettä. Palmillakin Personin tavoin 23 pinnaa nyt jo tehtynä. Seuraavaksi vapaa heitto, jossa hän ei ole tänään vielä erehtynyt kertaakaan. Eikä erehdy nytkään. Innamaa, Palmi. Vähän menee rytmi sekaisin Palmilla, mutta sitten hän askeltaa röyhkeästi kotikoria viimeistelee yhden. Tällä kertaa pamahtaa rautoihin. Givens tuo pallon ylös. Sami Givens, pallo ulos. Palmi kivasta rytmistä ja laittaa 3 pistettä. Sandeen. Palmi kivasta rytmistä. 3 pistettä Palmille. Tässä tilanteessa heidän vikkelistään tarvittaisiin stoppi. Kotiyleisö jännittää. Pystyykö vielä kaadunkasket tulemaan rinnalle? Palmi viimeistelee! Ja onnistuu! Vain 2 sekuntia jää. Aika lisää. Tätä jatkoaikaa jäljelle, kun lukemat ovat tasan 103-103. Korihait ottaa aika lisän. Oli paha viimeistely Topias Palmi. Oma ratkaisu on perintyylikäs. Ero kaventuu yhteen. Siinä Givensille. Sitten Palmi vetää liipasimesta ja vetää 3 sisään. Kun ne sisko ja vanhemmat ovat tuossa eturivissä peliä katsomassa. Tapei kaivaa levypallon, mutta antaa huono passin. Ja huolimatonta on kyllä ollut PC Nokia pelaaminen. Palmi aidoon estelystä huolimatta pallokoriin. 13-4. Hurja alku Karhubasketilta. Ja toisaalta sitten taas hyökkäyspäädyssä PC Nokia, jolle saa yhtään mitään aina kentälle pääsyä odottelemaan. Palmi Murphyä vastaan ja pallokoriin. Kandeen siirtää vielä Innamaalle. Innamaan 3. ohi. Palmi ja tulos on sitä tuttua. Se on Richardson vaihdettu Palmin puolustajaksi. Palmi tulee screenin takaa ja lataa 3 sisään. Topias Palmi. Givens, Boston Murphy. Palmi. Päätroja pitkin pallo sisään ja vapaa heitto vielä päälle.
Richardson kyselee askeleiden perään. Niitä ei tuomaristo vihellä. Topias Palmi siis 37. Hakamaa Luukkoselle. Palmi tehnyt 17 pistettä. Nyt 20. Topias Palmi naulaa kolmosen pohjaan. Saa pallon Kandenilta. Sitten Palmi ja jälleen Topias Palmi iskee kaaren takaa. Ja Greg Gibson ottaa aika lisää, kun Palmi poistaa pienempi Rossi. Palmi lähtee viemään Rossia kohti korjaa ja vie pallon myös kuppiin. Melkoinen kasa. Muutama sekunti hyökkäys aikaa jäljellä. Kandeen harauttaa Mattilan ilmaan. Kolmonen ohi ja Palmi levypallo ja pallo koriin. Topias Palmi. Siellä summeri soidessa vähän nyt nokialaiset nukahtavat ja Palmi viimeistä tänään 12 pistettä. 9 levypalloa, 7 koriin johtanutta syöttöä. Palmi astuu viivan taakse ja vetää kolmosen sukkana sisään. Hakamaa. Takaisin Innamaalle, sitten pallo pelataan Palmille. Palmi Overtonia vastaan ja viimeistelee 2 pistettä. 5-0 karhun johto. Topias Palmi on ollut järjettömän hyvä, etenkin suoraan Givensille. 8-0 karhun johto. Palmi jää vapaaksi. Eikä kannattaisi. Topias Palmi, Kauhajoen karhu johtaa 11-0 ja Vilppaan Jussi Savolainen ottaa aika lisän Givensille. Palmi. Palmi Iidi puolustavalla, mutta Iidikään ei voi mitään, vaikka on kyllä. Palmia puolustamassa Suokas. Palmi tulee väkisin ohi ja saa pallon koriin. Ja pääsee vielä vapaaheitto viivalle. Palmi ensimmäisellä kympillä 16 pistettä, toisella 0. Ja Suokka on kolmas virhe. Sajan tilaa ja sieltä sitten pallo lähtee nopeasti toiseen suuntaan. Ja Topias Palmi, joka on ollut loistavassa lyönnissä viime ajat, laittaa palloa jälleen koriin. Korihaita vastaan 37 pinnan, Nokia vastaan 36. Se tuo edelleen ottelu Vilpasta vastaan 18 minuuttia 2. Sitten nopeasti Palmille. Givens ottaa kyllä nyt. Kande. Givens. Palmi ei ole päässyt nyt irti oikein, mutta sieltä se pieni tila tulee. Ja välittömästi se maksaa kotijoukkoille 3 pistettä. 5 sekuntia kerrassa rytminvaihdossa, mikäli haluaa tuolta nousta. Merkkejä ihan isosti siitä ole. Ja kun Palmi naulaa tämän, hänestä tulee ensimmäinen. Onnistumisia KTP:lle, minuutti, toista kymppiä jäljellä. Hopkins takarautaan, Palmi Kuukkaisen edestä, hyökkäyspää levypallo, tuuletukset päälle Topias Kuukkaselle, virhe tuossa tilanteessa ja näin Topias Palmi vapaaheitto viivalle. Aika hipaisu tuo virhe oli, mutta hipaisu kuitenkin. Palmi. Jälleen lähtee laulu soimaan. Kansa nyt tuo 33,3% on jo ihan ok. 3 pisteen heittoprosentti. Ei hyvä, mutta ei ihan huonokaan. Topias Palmi tietää tuosta kaiken. Palmi kaukaa ja koriin. Topias Palmi. Karubasket. Ei käytä kuitenkaan tuonta nopean hyökkäyksen mahdollisuutta, mutta Topias Palmi, jolla on vihreä valon ratkaisu. Kukkonen antamastassa Rougeau, sitten Palmi aaristettuna kolmonen ja sisään. Rinnamaa ei lähde Rougeauta haastamaan. Luukkonen, hyvä syöttö korin alle. Palmi väistää parikin torjuntayritystä ja viimeistelee 2 pistettä. Ohamsille. Sitten Ohamsin syöttö suoraan Palmin käsiin. Rougeau jää sinne hyökkäys päätyyn. Innamaa vapaana. Ja kolmonen pohjaan. Eero Innamaa. Innamaa Turun NMK:n kasvatti. Vaan koko korisliigauransa Kauhajoella. Nyt menossa 6. kausi. Givens. Vastassa Ohams. Sitten Palmi aaristettuna. Ja Palmi lottaa toisen kolmosensa pohjaan. Siinä Nikkarinen on kyllä erittäin hyvin. Ne. 6 levypalloa. Palmi. Nikkarinen jälleen puolustamaan, mutta ei voi mitään. Givens
tykittää syötön Palmille. Palmi malttaa, sieltä tulee Rusu blokkaamaan, mutta toisella yrittämällä Palmi laittaa pallon koriin.